sisä tuntelen kesää. Sä näs haiset pahalta. En tiedä kuka luulet olevas, mut tänä iltana teen kanssas turmia juttuja. Hyvää joulua! Merry Christmas! Good Jul! Hyvää joulua vaan Siuki. Haluuks lahjoittaa rahaa keräykseen? Koivaatte! Mennään hyvään tarkoitukseen. Orvoin lapsille ostetaan lahjoja jouluksi. Kun pääsis vähän nami. Niin, lahjoitatko sä mitään? Raatais vielä katoa, löytyks kukkarosta mitään? Voisin kans tutustua siun kukkaroon. Niin, jos sillä ei oo mitään, niin ei se haittaa. Hyvää jatkoa vaan. Eido. Ei tässä mikään kiirus oo. Nyt onnistaa. Pikku Pimu lähtee vielä mukaan ja sitten myö. Hyi saatana. Häh? Älä edes kuvittele. Mitä? Ihan himmeä muija. Häivy. Vaikka on sillä kyllä ihan kivat. La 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 la, en kuule. La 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 la. Feliz Navidad. Apua. Oh my god. Vampyyri. Mie oon aina halunnut nähdä vampyyri. Ai joo. Annesko mie auta sinua? Mie oon niin kauhean pahoillani. Siellä kai parannet vissiin aika nopsaa. Etpä taida olla kovin kiitollinen siitä, että mie pelasti sinut. Sinä heitit sen kellon minua naamaan. Ei, mut mie myös pelasti sinut. Oisin voinut jättää siihen kitumaan. Kuka sinä luulet olevasi? Mie on Suuki Kasatalo. Mikä sinun nimessä on? Bill. Hauska tutustua vampyyri Bill. Niin, hopea vai? Siet siedä hopeeta. Pistä se pois, hullunainen! Miulle ei puhuta tuohon sävyyn. Mie on hieno nainen ja miul puhutaan sen mukaisesti. Mie jatkan nyt hommiin, suonet anteeksi. Sä oot soittanut sitä kelloa jo monta viikkoa. Nyt se haluaa loppu. Nythän on vasta marraskuu. En mie. Hyvää joulua, saatana. Tuu esiin. Suki. Mie en tunne minun häntää. Eihän sinulla ole häntää. Jalkoi. Älä siinä arvostele, mie kuolen tässä. Mitä helvettiä sinä teet? Joo,
Vampyyrin veri parantaa. En varmana. Haluatko sä elää vai kuolla? Paha! Joo, se parantaa seksielämää. Ai jaa. Ai... Riittää. Oi, anteeksi. Voinko minä auttaa jotenkin? Ei. Älä. Mie en kuule sinua. En minä sanonut mitään. Mie en kuule sinun ajatuksia. Mitä? Yleensä mie kuulee ihmisten ajatukset. Mut nyt mie en kuule mitään. Siksi mie tykkäisin just niin paljon. Ihana rauhallista. Mikä sinä olet? Mitä siihen tarkoitat? Sä et täällä ole ihan normaali, kun sä kuulet ihmisten ajatuksia. Mie putosin pienenä pinnasängystä päälleni. No sehän selittää vaan se, että sä oot tyhmä. Mitä? Mitä? Kaikki vampyyrijutut on vaan niin samanlaisia. Eikö sinä pelota olla kahdestaan vampyyrin kanssa? Ei. Minä olen vaarallinen. Minulla on hopeakello. Mie tökkää se siun naamaa, jos sinä yrität jotain. Minun täytyy nyt varmaan alkaa lähteä, ettei mummi huolestu. Mie ja mun veli asutaan meitin mummin luo, kun meitin vanhemmat tappoi itsensä, kun me oltiin pieniä. Ne ajoi sillalta alas autolla. Mie oli vissiin vähän hankala lapsi. Anna mennä saataisiin kotiin. Ei tarvii. Mie asu ihan tuolla noin. Sus siunaa. Mummi. Mie jo mietin, missä siellä kuppaat. Ota tästä, pitää syödä, et jaksaa. Mummi, mä tapasin ihka oikein vampyyri. Sen nimi on Bill. Siu pitää kutsua se teille. Oi, saanko kutsua? Mie kutsun, jos näen sen vielä toisen kerran. Se on kyllä vähän outo, mut... Et varmana kutsu tänne mitään vampyyriä. Tää ei laske. Pitääkö siu aina leikkiä Viagralla? Oi Jason. Tattis. Mutta kutsu siihen se sinun vampyyri-ystäväsi teille joku päivä. Kiitti mummi. Bill. Suki. Pure mua. Jason! Sori Suki. Huomenta mummi. Huomenta Suki. Nukuitko hyvin? Nukuihan mie. No mitä? Mie aion etsiä Billin tänään. Mie kutsun sen teille. Päivää Suki. Pudota se. Anteeksi. Mie etsi sinua. Tiedän. Mie ajattelin kutsua sinut teille. Vai niin? Tuutko teille? Enhän minä juo teetä. On meillä kahviakin. Ja mehua ja pullaa. Minä juon verta. Ai niin. No mummi kyllä haluaisi, että tuut. Etkö sinä sitten halua? Haluu mie. Päivä sitten minä voin tulla. Tule.
Miten siellä muuten voit olla auringonvalossa? Minulla on taikasormus. Mummi, Bill tuli. Mummi, kuka teki tän sinulle? Mie muistin, että vampyyrit ei juo teetä, niin mie ajattelin pistää verta vähän pulloon. Minun on pitänyt kertoa sinulle jotain. Mitä? Suki muistaa. Mitä? Suki muista. Mummi! Muista aina. Bill, tee jotain! Mitä sinä teet? Vähän kunnioitusta ruumiille. Tämä on ainoa keino. Mummi, onko siellä kunnossa? Mitä tapahtui? Siellä kuoli, kun Bill pelasti sinut. Oletkin vampyyri. Ja vampyyri! Mä oon ollut vampyyri! Nyt minä voi läksyttää kaikki juttei! Mummi. Nyt nämä idiotit saavat kärsiä. Mummi, et siellä voi mennä ulos, kun sinulla ei ole tollaista sormia. Bill, mummi täytyy pysäyttää. Et voi mennä päivänvaloon. Tää on aurinkovarja. Hän on hypnotisoinut heidät. Mummi, lopeta! En ikinä! Bill, pysäytä mummi. Näpit irti Billistä! Suki. Tuletko vaimokseni? Ei kai tämän päivä pelästyttänyt sinua. Suki, sano jotain. Minä olen unelmoinut tästä pikkutytöstä lähtien ja aina minä olen kuvitellut vastaavani kyllä. No sano sitten kyllä. Miksi se minä pysty sanoa sitä? Siksi, koska putosit pienenä päällesi. Minä en pysty ajattelemaan. Minun sydän hakkaa ja minä yhä sekaisin. Minun elämä on mennyt ihan kummalliseksi. Minä tapoin mummin. En minä tiedä edes, onks minä ihminen. Mitä? Ja sit minusta tulee vanha ja ruma ja sinä oot aina tollanen. Ei se haittaa. Haittaa se. Vastaatko siis ei? Ei ku... Joo, ei ku... En minä tiedä mitä minä... En minä... Odota hetki. Kyllä, Bill. Kyllä. Bill! Hupea luoteja! Kato Suki, mä liittyisin auringonkaverit seurakuntaan. Mä tapetaan vampyyrejä!